Frans Tuohimaa, ensimmäinen ottelu Sportbarassa takana. Mietteitä ottelusta? No oli tota hyvä peli, että erikoiset lähtökohdat, että ei ole meikäläisen uralla tällaista ollut, että eilen sain tietää, että tuun tänne ja lähi Hämeenlinnasta pelin jälkeen ajelee, että oli varmaan kahden jälkeen täällä ja siitä sitten vähän pienemmillä yöunilla, mutta hyvin sai tota, ei huomannut, että se olisi tuossa pelissä tänään vaikuttanut. Joukkueelta mun mielestä hyvä peli ja toka erä oli tosi niinku selkeästi meidän huono, että mun mielestä otettiin vähän annettiin liian helposti tuomarille mahdollisuus antaa jäähy siinä ja kaveri sitten teki siinä, sai ylivoimalla vähän painetta ja siitä sitten maalinkin, että mutta siis kokonaisuudessa on hyvä peli. Minkälaisia mietteitä tämä Vaasaan tulo herättää noin muuten? Ei siis tosi kivaa, että niin yleisesti niin kaikkihan on täällä hyvin, että tyttöystävä opiskelee täällä ja koira on täällä ja tota ei. Ja sit nyt näki ton peli ja ton ottelutapahtuma, että mitä se on, että on toi Red Army kyllä ihan törkeä siistiä, että pakko antaa sinne krediittiin nyt. Hyvä, kiitos tästä ja tsemppiä tuleviin otteluihin. Kiitos.